No niin, terve vaan. On keskiviikko 19. päivä helmikuuta, komia keli, aurinko paistaa komesti, hieno ulkoiluilma. Joo, tässä nyt rupesin tekemään pientä päivitystä nyt alkoi se kaupan lakko. Eilen kävin tuolla kaupalla, tuossa paikallisessa Hirvesalmen S-Marketissa. Kysyin kassahenkilöltä, miten teiltä lakko vaikuttaa. Sanoi, että rajoittavat aukioloaikoja, mutta eivät sanoneet, milloin kauppa kiinni, milloin auki. Sanoi, että se on nyt 3 päivää. Lauantai-aamuna sitten normalisoituu taas, olet normaalista auki. Sanoi, että ihan hyvä ei siinä ole. Kyllä ne lakot siinä mielessä on paikalla, kun palkoista tässä on kysymys. Huonot palkat, niin pitää liksaa saada lisää. Ei se nyt niin innostuneelta vaikuttanut, mutta kumminkin oli myönteinen siinä mielessä. Ei siinä ollut. Ei nyt edellytä mitään hamstraamista. Tässä on nyt kaikkea mitä tarvii, niin tässä pärjää ihan hyvin. Tuli eilen vähän välttämättömämpiä sitä ostettua, mitä nyt tässä tarvii. Niin ei muuta kuin tsemppiä vaan heille, että onnistuvat asiassaan. On tosissaan komia ulkoiluilma. Kiva on siihtäjänkin hiihellä, joo. Ei tässä sen kummempata on, niin kyllä oikein häikäisee tuo aurinko, lämmittää oikein. Se alkaa olla kevättä niin kuin rinnassa, rintapielissä. Naisillakin molemmissa rinnoissa. Sellaista. Häikäisee, voi hetto, mutta tuo häikäisee nyt kova kuva nyt tuosta. On niin kirkas tuo keli. Ei tehdä sen kummempaa tällä kertaa. Palataan asiaan. Terve vaan.